Moi, mun nimi on Lasse Arola ja mä teen työkseni tosi monipuolisesti erilaisia digitaalisen suunnittelun ja tuotannon hommia ja mä oon tehnyt sitä jo tosi pitkään. Mä sain ekan kerran rahaa nettisivuiden tekemisestä varmaan vuonna 2000 tai jotain sinne päin ja se ekat 10 vuotta työskentelin erilaisissa toimistoissa, eri hommissa ja sitten viimeiset 15 vuotta on työllistynyt itseni tehden todella monipuolisesti erilaisia asiakkuuksia eri kokoisille firmoille. Ja vuonna 2015 mä rupesin tarjoamaan myös käyttäjätestauksia ja se olikin oikein mukavaa, oikein hienoja projekteja tehtiin silloin, mutta sitten korona tuli ja pilasi sen homman. Ja sitten minun on ollut kaikkea muuta, niin en ole saanut sitä käynnistettyä, mutta nyt tuli semmoinen olo, että voisin taas jatkaa. Eli tarjoan käyttäjätestauksia. Käytännössä tarkoittaa sitä, että jos sulla on olemassa oleva palvelu, nettisivu tai applikaatio tai mikä tahansa verkkokauppa, niin katsotaan miten se toimii. Otetaan ihmisiä käyttämään sitä, mä kuvaan, tallennan ne testaukset ja sitten annan asiantuntija-arvion sekä raportin sekä myös kehitysehdotuksia omasta näkökulmasta, mitä itse ajattelen, että voisi kehittää palvelussa. Ja saat sitten myös videoraportilla näet, kun ne käyttäjät siinä yrittää sitä palvelua käyttää. Ja siitä löytyy se idea ei ole etsiä vain ongelmia, vaan löytyy myös tosiaan hyviä asioita. Eli tietää, mitkä asiat on myös kunnossa sivustolla ja sitten tietää myös ne, mitä asioita kannattaa kehittää. Se on hyvin tehokas työkalu. Usein ihmiset ei tee sitä sen takia, koska se tuntuu vaivalloiselta, mutta minulla on nyt valmiina kaikki välineet ja ohjelmistot sitä varten sekä myös osaaminen. Eli mulla on mikrofonit, kamerat, kaikki tarvittavat asiat. Voin tehdä käyttäjätestauksia suhteellisen reippaasti ja nopealla aikataululla, joten ihan muutamassa päivässäkin. Tietenkin riippuen vähän testauksen laajuudesta, mutta yleensä suosin pieniä testejä usein verrattuna siihen, että tekisi jonkun todella ison testausrykelmän kerralla, koska usein jo 3.–4. testikerralla ne samat asiat alkaa toistua ja ymmärtää jo, mitkä ne on ne keskeisimmät jutut, mitä kannattaa ehkä muuttaa tai miettiä uudestaan. Semmosta, mutta tästä nyt riittäisi puhuttavaa enemmänkin. Pointti se, että minun kautta saat hyviä laadukkaita testauksia sopuhintaan. Ole yhteydessä ja jutellaan lisää. Hyvä, kiitoksia.